Morjesta ihmiset. Terveisiä Jyrkän kylältä Sonkajärveltä Pohjois-Savosta. Jyrkän kylä on vanha ruukkikylä, eli täällä on ollut semmoinen vanhanaikainen metallin jalostamo tai sulattamo. Mä en itekään sitä ruukkien historiaa mitenkään hyvin tunne tai sitä toimintaa, mutta sen verran karkeasti tiedän, että se liittyy niin kuin malmin jalostukseen metalliksi ja se on tämmöisiä niin kuin varhaisimpia metalliteollisuuden esiasteita tavallaan Suomessa. Ja niitä on ollut ainakin jostain 1600-luvulta alkaen niin kuin Suomessa toiminnassa. Mä oon täällä Jyrkänkoskella sen takia, että täältä alkaa semmonen 30 kilometrin mittainen retkireitti kuin Volokin polku. Ja mä oon lähdössä kävelemään sitä. Volokin polku on ihan semmonen niin kuin merkattu ja huollettu retkireitti. Ja siellä on aika paljon kaikkia retkirakenteita matkan varrella. Että siellä on pari nuotiopaikkaa, 3 laavua ja peräti 1 autiotupa siellä matkan varrella. Ja odotan innolla, että pääsen näkemään minkälaisia paikkoja ne on. Se pitäisi olla ihan helppokulkuinen ja huollettu reitti kaiken kaikkiaan, että ei pitäisi olla mitään rämpimistä sen kummemmin. Siellä reitin varrella on sitten myös semmoinen kanjoni tai rotko kuin Uuranholi ja odotan sitä erityisen suurella mielenkiinnolla, että minkälainen luontopaikka se on. Mut joo, lähdetään kävelemään Volokin polkua tästä. Tervetuloa mukaan reissuun. Tässä lähtöpaikalla on tämmönen kota ja olisin vilkassut sisälle, mutta sehän oli lukossa. Todella liukkaat pitkospuut. Ei parane kauheasti antaa ajatusten harhailla ympäriinsä, kun tässä kulkee. Pitää keskittyä. Nyt on jotenkin tosi hyvä fiilis lähteä tämmöiselle valmiille retkireitille. Viime reissuhan oli Vätsärin erämaahan ja se on sitten jotain ihan muuta kuin valmis retkireitti. Se alue siellä, että se on vähän niin kuin semmoinen erämaiden erämaa, mutta mä tykkäsin tosi paljon käydä siellä taas. Tosi hyvä reissu. Hyvä kokemus, mutta nyt mulla on jotenkin semmonen tosi hyvä fiilis siitä, että mä saan vaan kävellä polkua pitkin ja niin kuin vaipua ajatuksiin ja nähdä jonkun uuden autiotuvan ja sillä lailla, että en ole pelkästään mikään erämaa puritaani kyllä. Mä tykkään semmosesta tutkimusmatkailuhenkisestä retkeilystä, niin mä tiedän vaan siis listan asioita ja paikkoja, mitä tämän reitin varrella on, mutta mä en ole kattonut mitään kuvia niistä tai sillä lailla, että mä haluan mennä niille paikoille niin kuin ilman ennakko-odotuksia ja tehdä itse ne havainnot sieltä sitten tuoreeltaan. Haapajärvi. Se Jyrkän koski laskee tähän järveen tuolla toisessa päässä ja polku seurailee vähän aikaa tätä Haapajärven rantaa tässä ensin. Tää on tosiaan 30 kilometriä eli ihan hyvä kävelylenkki ja mä aion viipyä niin kuin 2 yön yli. Eli 3 päivänä kävellä sitä 30 kilsaa. Reippaat ihmiset tietysti kipittää sen päivässä läpi, mutta mä haluan viipyillä ja fiilistellä ja ihmetellä asioita, niin mä tarviin vähän enemmän aikaa.
Joo, tässä on tämmöistä tieosuutta nyt. Ihan pikitien reunaa kävelin tuossa jonkun aikaa ja nyt reitti kääntyy tämmöiselle hiekkatielle ja tämän päästä sitten polku jatkuu taas. Joo, tämmöiset kuntien retkeilyreitit kulkee väistämättä osaksi niin kuin teitä pitkin, että se on enemmän sääntö kuin poikkeus. Ja niin myös täällä. Mutta eipä taida koko Savon maalta löytyä mitään erämaata sillä lailla, että voisi kävellä 30 kilometriä tulematta tielle, niin kuin edes teoriassa. Että Suomessa on aika paljon näitä teitä, mutta ei tämmöiset lyhyet osuudet nyt mitään haittaa. Tässähän nämä menee. Oli siinä varmaan 2 kilometriä tietä yhteensä. Nyt mä saavun tämmöiselle Kangaslammin särkille ja täällä on reitin ensimmäinen nuotiopaikka. Mä pysähdyn siihen kahvitauolle. Oikein kaunista harjua tässä. Viimeisen päälle kyllä hienoa luontoa. Ei voi taas kun todeta, että kyllä on ihmisen hyvä olla luonnossa. Repussa kaikki mitä tarvii ja kaunis ilma, luonnon rauhaa. Se on siinä. Joo, mä oon kyltin mukaan tullut nyt 4,5 kilometriä tähän pisteeseen ja mun on tarkoitus kävellä sillä lailla, että mä kävelisin 2 päivänä 12 kilometriä ja sitten viimeisenä päivänä 6 kilometriä. Niin mulla on tässä vielä 2/3 tämän päivän taivalta sitten mentävänä, mutta eihän nyt tietenkään välttämättä just niin tasan mene sitten sen mukaan, että mihin mä sitten leiriydyn yöksi ja tällä lailla, niin sehän sen lopulta sitten määrää sen päivä taipaleen niin kuin tarkemmin. Hyvät välikahvit oli ja pientä purtavaa.
nyt sitten eteenpäin ja seuraava etappi on Salmisen laavu, jonne on 4 kilometriä matkaa. Se on siis semmoisella järvellä kuin Salminen. Polku on mennyt tässä hyvän matkaa tuommoisella hiekkaharjulla harjun päällä ja nyt aletaan niin kuin laskea tästä sitten alaspäin. Ja kohta reitti menee taas tielle, mutta vaan alle kilometrin matkan verran, että ei paha. Jaha, Salmisen laavu onkin vähän tämmöisessä erilaisessa ympäristössä. Tää on ihan tien poskessa tällä lailla. Joo, tämä on ehkä vähän tylsä paikka niin kuin yöpymispaikaksi, että tuskin jään tähän. Nyt vaan tuossa mä katoin justiin kylttiä, että Haajaisten järvelle on 7,5 kilometriä. Ja se on sitten jo niin kuin puolivälissä reittiä seuraava laavupaikka. Että lähdekö mä sitten sinne, mulla olisi melkein niin kuin saman verran vielä käveltävää sitten kuin tähän saakka. Sitten mulla jäisi tietysti reilusti aikaa niin kuin sitten ihmetellä sitä kanjonia siellä reitin jälkimmäisellä puoliskolla ja muuta, että voisihan se toisaalta olla ihan hyvä vaihtoehto nyt kävellä vähän tiukempi päivä tähän alkuun ja ottaa sitten rennommin loppua kohden. No mutta se on nyt ainakin varma, että mä en ole jäämässä tämmöiseen niin kuin tienposkeen leiriytymään, että en pidä siitä ajatuksesta, että johonkin mä joka tapauksessa menen niin kuin tästä. Että on se sitten toi 7,5 kilsan taival tai joku muu, mutta täällähän ei mitään siis suojelumetsiä ole muuta kuin jotain ihan pieniä tilkkuja siellä täällä tai niin kuin suojelualueita, että mähän voin tietysti jokamiehen oikeuksilla niin kuin leiriytyä sitten mihin vaan, niin kuin, että voihan sitä sitten tehdä jotain omiakin suunnitelmia, jos tuntuu, että nämä reitin etapit ei niin kuin sovi omaan reissuun. Hyvin on polttopuuta ja tuommoista kunnollista koivuklapia. Kiva olisi tehdä tulet kyllä semmosesta, mutta mä jatkan vielä eteenpäin. Joo, matka jatkukoon. Se on varmaan nyt aika todennäköistä, että mulle tulee se 16 kilsaa tälle päivälle ja päädyn sitten sinne Haajaisten järvelle seuraavalle laavupaikalle yöksi. Ja jäljelle jääville päiville jää sitten niin kuin puolet reissusta niin kuin 2 päivälle, mutta ehkä se menee just hyvin niin. Ehkä sen kuuluu olla sillä lailla. Parempi mennä flown mukana, kuin yrittää jotain ennalta määrättyä suunnitelmaa. Sitten tässä vaikuttaa vielä semmonen asia, että huomenna, jos sääennuste toteutuu, tulee vettä koko aamupäivän ajan. Ja jos mä oon jo pidemmällä reitillä, niin mä voin hyvällä omatunnolla vaan maata riipparissa ja kuunnella sateen ropinaa tarpin alla ja odottaa, että se menee ohi. Sen pitäisi loppua niin kuin puolen päivän aikoihin, mutta ei näistä sääennusteista tiedä kukaan mitään, että se voi olla jotain ihan muutakin. No nyt on ollut maisemallisesti aika vaatimatonta, sanotaanko näin. Hakkuumaita ja taimikon reunaa ja tappoliukkaita pitkospuita. Tää oli nyt joku Rönkkölän vai Rönkkälän suo. Tää on ihan mukavan näköinen kyllä.
Alkaa hämärtyä kovaa vauhtia. Kello on 5:10. Se oli semmonen taivaalla se. Ja ihan hyvinhän se tuli 1 kilometri kerrallaan. 2-3 kertaa meinasin kaatua, kun liukastuin pitkospuilla, mutta tuli vaan pelkät tanssiaskeleet ja horjahtelut, en kaatunut. Pelästyin kyllä ihan julmetun paljon, että lentääkö tässä selälleen, mutta ei. Oli se aika karua maisemaa kyllä suurimman osan matkaa, se täytyy sanoa, että aikamoista hakkuurisukkoa ja semmoista. Ei ole paljon kehumista kyllä sillä saralla, että siellä harjupoluilla siellä oli viimeksi jotakin semmoista niin kuin mukavaa maisemaa ja sitten sen jälkeen ei niinkään. Ja no oli siellä nyt sitä avosuota välillä ihan hyvän näköistähän se on, ei siinä. Tämä laavu on valitettavasti ihan samanlainen tämmöinen tienvarsilaavu kuin se edellinenkin, mutta tämä on nyt kumminkin tämän päivän päätepiste ja lepopaikka. Kyllä nuotion lämpö tekee hyvää. Mä oon ihan hikinen tuosta patikasta ja nyt on kumminkin viilennyt tosi paljon tässä, kun aurinko on laskenut jo ajat sitten. Ja alkaa kylmettyä nopeasti, kun pysähtyy tähän paikalleen, niin todella hyvää tekee toi notskin lämpö. No sitten olisi ruuan aika ja onkin kauhea nälkä. Mä teen nyt semmoisen kunnollisen ruokaisan nakkikeiton, eli siihen tulee perunaa, porkkanaa, lanttua, vähän palsternakkaa, purjoa. Sitten siihen tulee ainakin 5 valkosipulin kynttä, tuoretta jalapenoa vähän sen. Sitten tää on semmonen niinku sieni mausteliemimöniä. Niin tollanen siihen tulee. No tietysti nakkeja, se nyt on ihan selvä. Ja sitten kunnon palanen tämmöistä viherpippuri kosken laskijaa. Mä en nyt oikein tiedä, miten ne mahtuu tuohon mun kattilaan. Nämä kaikkihan siihen nyt ei, kaikki nakit esimerkiksi tietenkään ei mahdu, mutta yritän saada mahdollisimman monta menemään.
Nämä muut ainekset on nyt kiehuneet hetken aikaa tuossa erikseen, niin lisätään sitten loput, eli toi koskenlaskija, sitten nakkeja. Ja tossa on noi jalapenot. Hyvinhän ne mahtuu. Sillä aikaa kun ruoka tuolla porisee hiljalleen, niin laitoin riippumaton tänne pikkusen matkan päähän tosta laavusta. Kauhean paljon ei ollut vaihtoehtoja niin kuin noissa puissa, mutta tästä löytyi sopivat kyllä. Tarppi on laitettu ihan pinkeeksi, että sade saa tulla. No niin, kyllä nyt pitäisi olla ruuassa makua. Jos mä näillä aineksilla onnistuin saamaan tästä mautonta, niin mä en koskaan enää tee mitään ruokaa itse. Ai että, mikä valkosipulin maku. Kyllä voin tehdä vielä ruokaa joskus. Huomenta. Mulla on nyt jonkun aikaa ollut käytössä tämmönen vähän huvittava tämmönen lämpöviitta tai tämmönen monitoimi viltti, miksikä tätä sanois. Tän saa siis ihan niinku levyksi ja peitoksi, tai sitten tässä on vetoketju, että tästä saa niinku yksinkertaisen makuupussin, niin mulla on tää aina niinku lisäpeittona riippumaan tuossa makuupussin päällä. Pysyy jalat tosi hyvin lämpimänä, kun laittaa tän ensin jalkojen päälle ja sitten vähän levittää sitä peittoa vielä siihen. Ja sitten tästä saa tämmösen oikein niinku hupullisen lämpöviitan, niin tää ajaa myös niin kuin untuvatakin asian. Aika hyvä. Mä aina tykkään tosi paljon, jos varusteella on niin kuin enemmän kuin yksi käyttötarkoitus. Mun mielestä se on ihan huippujuttu. Ja tää on ihan hyvä esimerkki kyllä siitä. Ja tää on aika lämmin vielä. Joo, sadetta on tullut kyllä pitkin aamua, että ennuste oli siinä asiassa oikeassa. Ja
se on tauonnut aina välillä, että ne on ollut semmoisia kuuroja. Ja mä luulin tuossa jo, että se olisi loppunut kokonaan, mutta nyt taas tulee vettä. Ja ennusteen mukaan sen pitäisi loppua tuossa puolen päivän jälkeen, että sehän on hyvä tekosyy tässä istuskella ja ottaa rauhallisesti. Hengitellä vaan tätä raikasta syksyn ilmaa ja olla ja ihmetellä. Ihan hyvännäköiset aamupalaleivät tuli. Ruisleipää, voita, nakkia, kananmunaa. Tämä laavu on tämmöisellä vähän isommalla Haajaisten järvellä, mikä avautuu tässä. Ja tuolla yhdessä saaressakin näytti olevan laavu maastokartan perusteella. Reitti jatkuu tästä sitten tietä pitkin taas eteenpäin jonkun matkaa, mutta sitten tuolta järven toisesta päästä alkaa se Uuranholi, se kanjoni tai rotko, minkä pohjalla virtaa puro, ja se menee pitkän matkaa tuolla sitten maaston halki. Ja odotan kyllä tosi mielenkiinnolla sen näkemistä, että sehän saattaa olla kyllä todella hieno luontopaikka se. No niin, matka jatkuu pikkuhiljaa eteenpäin kohti Uuranholia. Nyt onkin päivä kirkastunut oikein kunnolla tässä, että aurinko paistaa tuolta pilvien välistä. On oikein valosaa. Tässä on nyt 5 tuntia päivänvaloa sitten käytettävissä. Merkattua reittiä nyt tietysti kulkee pimeässäkin ihan mukavasti, mutta sit ei näe ainakaan mitään maisemia. Ennen sitä Uuranholin rotkoon alkua on semmonen Holin mäki, joku korkea kohta, mistä pitäisi olla ihan hienoja näkymiä ympäristöön, niin pitää ehdottomasti käydä siinä. Täällä tulikin tämmönen viihtyisen nuotiopaikka vastaan. Mä en ollut yhtään nyt kartalla, kun kävelin tuossa, mä vaan seurasin reittiä, enkä osannut odottaa tätä varsinaisesti. Tämä on nimeltään Eräholi, ja Holin mäelle on tästä nyt sitten ton mukaan 1 kilometri tasan, ja Susikerviselle eli reitin päätepisteeseen 11 kilometriä. Komiat on näkymät ja oikein tommonen katselulaverikin tehty tuohon. Tästä jatketaan rotkoa kohti ja 3 kilometrin päässä on tommonen Holinlampi. Se on varmaan nuotiopaikka sitten se. No nyt mä tulin rotkon reunalle, eli tästä alkaa sitten Uuranholi. Pohjalle ei nyt näy, mutta sieltä kuuluu puron solinaa.
Nyt on muuten ihan oikeeta metsää. Tuli jotenkin semmoinen tunne, niin kuin tämä reissu vasta alkaisi tästä hetkestä. Maasto muuttui aika paljon vaikeampi kulkuiseksi tuossa, kun tulin tuonne rotkon reunoille. Piti käydä siellä alhaalla, siellä puron varrellakin katsomassa, kun polku meni yhdessä kohtaa niin kuin riittävän läheltä sitä puroa, niin kävin sitten siellä alhaalla. Holinlammeen laavu ja päiväkahviaika. Mä hain veden tuosta yhdestä purosta, minkä mä ohitin äskettäin tuossa, kun tuolla on lampi tuolla alhaalla, mutta siinä on ihan pystysuora seinämä sinne alas, niin ei ole oikein pääsyä sen veden äärelle. Tästä on 1,5 kilometriä vaan sinne Jussinlammelle, missä on autiotupa sitten. Tosi mielenkiintoista nähdä, että minkälainen se on. En ole koskaan nähnyt muistaakseni siitä kuvaa tai nyt etenkään tätä reissua varten en ole niinku katsonut mitään kuvia. Ja tämän mun matkani todennäköinen kulku tästä eteenpäin on sillä lailla, että mä menen siihen autiotuvalle ja on siinä sitten pihalla jossain yötä ja huomiselle jäisi sitten 5,5 kilometriä matkaa sitten päätepisteeseen, niin se olisi ihan sopiva sillä tavalla. Ja pointti on siis lähinnä siinä, että mä kumminkin haluan todennäköisesti pysähtyä siinä tuvalla vähän pidemmäksi aikaa ja ihmetellä sitä ja näin, niin nyt alkaa tässä jo pikkuhiljaa hämärtää ja näin, niin mun on paras niin kuin sitten ehkä yöpyä siinä tuvan läheisyydessä, jos siinä suinkin on niin kuin paikkaa ja semmoista niin kuin mahdollisuutta. Toi on ihan hieno toi rotko. Mä oon toivonut, että jostain kohtaa avautuisi semmoinen isompi näkymä sinne, että näkisi myös sitä vähän niin kuin pituussuunnassa ja tulisi semmoinen avarampi näkymä siihen rotkoon, mutta ei ole ollut mitään semmoista, että siellä kasvaa metsää pohjalla monin paikoin ja reunalle kun menee, niin näkee totta kai niin kuin suoraan alas siitä, mutta sitten taas sivuille päin ei välttämättä kauheasti näe, niin kuin, että puun latvat on siinä edessä ja sillä lailla. Noiden lampien kohdallahan se avautuu sitten vähän enemmän se maisema.
Joo, alkaa hämärtyä tässä, niin mä jatkan matkaa. Lyhyt tauko vaan. Mä menen nyt vähintäänkin siihen autiotuvalle ja teen tarvittaessa siinä sitten jatkosuunnitelmia, mutta jos siinä on soveltuvaa leiriytymispaikkaa, niin todennäköisesti jään kyllä siihen. Sitten vaan eteenpäin. Vielä on päivänvaloa jäljellä. Reitti tuli nyt tänne pohjalle ja tää onkin hauska, kun tää on suota tää pohja, niin leveät pitkokset menee tässä suolla. Hyvän näköisiä kallioita tuossa toisella puolella. No mutta, sehän on ihan oikea autiotupa. Kai mä olin jotenkin vähän skeptinen tästä, että minkäköhänlainen paikka tää on, mutta tää on siis ihan ehta autiotupa. Oikein tämmönen hirsimökki vielä. Pitäisiköhän sitä sitten nukkua peräti sisällä oikein? Aika hurja ajatus, mutta tuolla oli ihan siistin näköinen patja, kun monestihan ne on ihan karseita noissa autiotuvissa ne patjat, jos siellä on joku niin kuin yleinen patja käytössä, mutta tossa oli ihan siistin näköinen ja täällä on ihan rauhallista, ei ole ketään muita, niin miksipä ei? Noin. Parilla klapilla pieni lämpökämppää, niin ei toivottavasti tule mitään sauna lämpötilaa. Ja nyt olisi pari tämmöistä kurkkuleipää tässä välipalaksi ja kahvia, ennen kuin teen sitten kanakeittoa vähän myöhemmin.
Joo, mulla on tässä nyt kanakeiton aineksetkin valmiina, niin mulla on perunaa, valkosipulia enemmän kuin laki sallii missään, keittojuureksia, jalapenoa. Sitten siihen tulee tämmönen punainen thai-karrikastike, vihreätä koskenlaskijaa, sitten tämmönen sieni, liemimöniä ja tietysti kanaa. Mutta nyt näyttää kyllä siltä, että kaikki ei mahdu kattilaan, että näistä juureksista pitää karsia varmaan. Jokuhan saattaisi olla sitä mieltä, että 8 valkosipulin kynttä on liikaa yhteen ruokaan, mutta täällä Savon syrjäisimmillä takamailla, Suolammen reunalla, syksyn koleudessa ja kylmyydessä tämä on itse asiassa minimimäärä, mitä voi olla valkosipulia yhdessä ruoassa. No siinä on valmis keitos. Koskenlaskijan jouduin jättämään pois, kun ei yksinkertaisesti mahtunut kattilaan. Samaten noita juureksia piti alkuun vähän ottaa pois, että sai kaiken oleellisen menemään tuohon. Mutta tosta karritahnasta tulee niin paljon makua, että en usko, että koskenlaskijan puuttuminen haittaa mitään. Varovasti vähän maistiaisia. Ja kyllä on paljon makua tässä. Ja pieni semmonen niinku tulinen potku. Nyt mä en keittänyt noita jalapenoja niin pitkään kuin eilen. Mä lisäsin ne aika lopussa. Niin niistä lähtee muuten se niinku potku ihan täysin, jos niitä keittää pitkään. Valkosipulin maku on nyt vaan harmittavasti jäänyt vähän muiden makujen jalkoihin. Olisiko kumminkin pitänyt laittaa vähän enemmän kuin minimimäärä? Mä tulin Särkkä- ja Itä-Kerviselle. Ne on tämmöiset kaksoisjärvet, missä kapea kannas erottaa järvet toisistaan ja tässä välissä on laavu. Täällä lännen puolella on Särkkäkervinen. Ja toisella puolella Itä-Kervinen. Mä eilen harkitsin, että mä olisin tullut tänne yöksi, mutta mä kattelin kartasta, että tää on niin kapealla kannaksella tää paikka, että tuuli varmasti pyyhkii tosi lujasti tästä niin kuin yli ja niinhän se tekee nytkin, että tää on vähän vielä niin kuin korkeammalla tää kannas tässä järvien välissä, niin aina kun tulee tuulenpuuska, niin se puhaltaa tosi purevasti kyllä tähän ja tuulet on kylmiä, kun ollaan jo lokakuun loppupuolella. Eli oikein ratkaisun tein, kun jäin sinne autiotuvalle ja se nyt oli muutenkin tosi symppis paikka ja hieno tupa, niin se oli oikea arvio se, vaikka nyt jäikin sitten vähän enemmän käveltävää tälle niin kuin viimeiselle poistumispäivälle. Tästä on nyt sitten matkaa 2,5 kilometriä Susikerviselle, joka on sitten Volokin polun viimeinen järvi täällä eteläpäässä ja se on myös tämän reissun päätepiste.
Kyllä on pureva tuuli. Ihan menee luihin ja ytimiin, niin kuin sanotaan. Mutta eipähän ole koko aikaa hiki niin kuin eilen. No niin, Susikervisen järvi ja laavupaikkaa. Nyt on sitten reppu raahattu Volokin polun läpi. Aika karu reitti monin paikoin, mutta sisältää hienoja luontopaikkoja kyllä. Mä oon käynyt aika monessa retkikohteessa Suomessa ja joissain paikoissa tulee heti ensiaskeleilla semmoinen olo, että tänne on kyllä palattava uudestaan, niin kuin vaikka eri vuoden aikana tai näin. Ja joissain paikoissa tulee sitten semmoinen, että yksi kerta riittää. Tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!